Äärimmäisen loistava tervehdys. Puolen tunnin päästä tulee noutaja ja meikä lähtee pyöräilemään. Kävin hakemaan vähän evästä, leipäpussin ja muutaman niistä proteiinijuomista, mitä Markan kanssa testattiin aikaisemmin. Jotain evästä sinne on pakko ottaa. Nestemäinen on todennäköisesti kaikista parasta, koska vettä ei kuitenkaan kehtaa ottaa mitään montaa litraa sinne mukaan. Ja se imeytyy kuitenkin kaikista nopeiten. Plus sitten muistan sieltä Saksan 120 kilometrin pyöräilyreissulta. Jos et ole videota katsonut, niin katso. Niin ne patukat ei oikein toiminut mulle, kun mä en osannut käyttää niitä tai näin poispäin. Niin nestemäinen energia kaikista parasta tähän hätään. Mennään sillä. Siellä on myös joku lounas jossain rannalla ilmeisesti. Toivottavasti on ihan pätevä. Maksa kuitenkin sen verran tää keissi, että parempi olisi olla. Mut pidemmittä puheitta, lähdetään ottaa kyytiin ja mennään katsomaan, että selviydytäänkö tästä päivästä vai eikö. Let's go! Aika tyhjän näköistä ainakin tää hätää, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Onko ainut pyöräilijä ja yksi kuide siihen mun kanssa. Saa ainakin sitten ootella mua, jos meikä lervaa siellä jossain mäessä tai kuopassa tai hyppyrissä tai mitä siellä ikinä onkaan. On tähän vissiin joku muukin tulossa. Ainakin me pysähyttiin johonkin etsimään ihmisiä. Ihan hyvä niin. Kilometer or 8 kilometer on the tape road, on the concrete. Yeah, a bit easier on the concrete for warm up. Tästä on ihan kiitettävästi matkaa alas. Me noustiin tänne varmaan joku reilu puoli tuntia. Tossa kerkes kyllä pikkusen miettimään, että mihin sitä tuli lähettyä, koska mä oon ainut, joka lähtee 6X-reitille. Vähän jännittää. Siellä on nousuja ja laskuja kuulemma aika paljon ja pisin reitti täällä, joten let's go. Eihän tässä ole kuin selviydyttävä ja seurattava ovia paistoja, eikä tässä mitään muuta pysty tekemään enää tässä vaiheessa. Kypärä valittu, pyörä valittu ja hanskat sai ja sitten suojat jalkaa, käsi, ei muuta kuin alas tonne kylään 35 kilometriä.
varmaan kilometrin nousu. Tää on liian haastava mulle tää reitti. Aivan hurjaa alamäkiä ja en millään jaksa polkea näitä mäkiä ylös, pitää keskittyä niin paljon pelkissä alamäissä. Kun sä kuvittelet, että seuraava nousu on viimeinen, niin ei oo. Sen jälkeen näkyy vielä 5 mutkaa. Se mun opas on tuolla jossain eessäpäin. Se ei edes hikoile tässä. Opas sanoi alussa, että mene ihan omaa vauhtiis. Tää on kyllä niin matelu, että hävettää ihan suoraan sanoen, mutta onneksi pyörä on hyvä ja siisti, kun on ainoana tässä ryhmässä, niin ei ainakaan hidasta muita. Opaskin sanoi, että se polkee tämän saman reitin 3 kertaa viikossa. On se kova äijä. Ei voi kuin hattua nostaa ja hengitellä ja kuunnella viidakon ääniä. Onneksi täällä ei hirveästi mitään ötököitä ole kuitenkaan syömässä mua. Joku lisko tossa äsken meni, mutta ehkä ne ei mua syö. Pysähyttiin johonkin kahvilaan. En tiedä yhtään missä päin me ollaan maailmaa, mutta aika korkealla. Mä luulen, että Chiang Mai on tuolla, mikä näkyy aika monen kilometrin päässä. Kyllä pakko sanoa, että hävettää, kun talutti ton lähes koko ylämäen, mutta saakeli miten jyrkkää nousuu. Onneksi tää sanoo tää kaveri, että toi oli jyrkin nousu ja nyt lähtee sitä alamäki. Thank God. Pakko nesteyttää, kun mä kuolen muuten tänne. Tää on hauska, kun mä hikoilen niin älyttömän paljon ja sitten mun ihohuoko sitten ilmeisesti pystyy poistamaan sitä nestettä niin nopeasti, niin tää on vaan mun joku oma diagnoosi, mutta sen takia mulla muuttuu ihan punaiseksi koko naama ja silmänaluseksi. Aina käy tälleen niin kuin jossain spinningissä tai jossain hiitissä tai vastaavassa, mutta tää on ihan triplasti pahempi, koska tää lämpötila. Mä toivon, että me ei nousta enää tästä korkeammalle.
nyt on kengät nähnyt maailmaa. Vaikka vedin 2 kertaa turvat tuolla, niin ei käynyt kuinkaan. Lähti vaan nahkat tuosta kämmentyvästä, mutta that's it. Nyt odotellaan sit ruokaa ja muita pyöräilijöitä. Mutta olipahan seikkailu. Me taidettiin ottaa vähän lyhyempi reitti, koska mä en pystynyt oikeesti menemään noita ylämäkiä. Ihan siis törkeitä. En ole valmis. Alamäet oli todella jees. Kylmiä väreitä menee, olo on todella helpottunut, mä oon elossa. Tuo oli aivan mun tason yläpuolella, siis aivan täysin. Ne kysyikin jo varatessa, että ootko aikaisemmin tehnyt tällaista. Niin mä vaan sanoin, että I can handle it, probably. Ja kyllähän siitä selvittiin. Nythän sitä voisi lähteä suoraan johonkin mountain bike -kilpailuihin. Se on hyvä lähteä tolleen amatöörinä tollaselle reitille. Sun on vaan pakko selviytyä, sun on pakko oppia siinä, että kuinka sitä pyörää käsitellään. Ihan rehellisesti jo se, kun me pyöräiltiin sinne vuoren huipulle ja ensimmäinen alamäki, mikä ei ole videolla, niin näytti jo siltä, että okei, tuossa 2 metrin päässä on hyppyri ja tosi jyrkkä alamäki. Mitä tästä tulee? Oikeesti, tuunks mä selviytymään tästä hengissä? Mut alamäet oli tosi jees. Sun piti olla koko aika skarppina. Tehdä ratkaisuja millisekunneissa, mikä sopii mulle. Tykkäsin lajista äärimmäisen kovasti, paitsi ylämäet oli ihan tappaa. Se vaatis enemmän harjoittelua. Ehkä mä vaihankin tommoseen mountain paikkailuun tän homman. Nyt on oikeesti adrenaliinit niin korkealla, että vois tehdä ihan mitä tahansa. Reellisesti sanon, että missään vaiheessa reittiä ei pelottanut. Oli semmoista koukuttavaa jännitystä vaan, että mitähän seuraavaksi mutkan takaa tulee. Siinä ei kerennyt ajattelemaan käytännössä yhtään mitään muuta kuin sitä, että katot mitä siinä eessä on ja toivot parasta, väistelet kiviä. Näytti kyllä pahalta joissain vaiheessa, mutta ei kyllä hetkeäkään tullut sellaista epäröinnin tuntemusta siinä, että voiko tosta mennä, vaan silloin siitä vaan mentiin. Tuo oli kyllä ihan niin kuin uudesta maailmasta toi kokemus. Pakko sanoa, että hyvin uhkarohkea heitto lähtee tohon mukaan tolleen noin ainoana ihmisenä, mutta onneksi olin ainut, koska mä olin oikeesti tosi hidas niissä ylämäissä. Kävelin ja niin kuin näitte videolta, hengitin siellä miten sattuu. Siis ei mitenkään jaksanut kyllä polkea niitä ylämäki ylös, vaikka hyvä pyörä ja hirmu löysällä se vaihe ja nojasin eteenpäin kaikkeen, niin silti aivan järkyttävän raskasta siis. Ei voi muuta kuin olla tyytyväinen itteensä. Nyt on nimittäin sellainen onnistuja fiilis. Mahtavaa. Onneksi lähin. Oli ihan sen 60 arvoinen setti, mitä toi ikinä maksakaan. Aika tyyris, mutta todennäköisesti once in a lifetime. Ei sitä tiedä. Ehkä tossa on mun seuraava harrastus. Tosiaan, nythän mä oon suuntaamassa seuraavalle hostellille. Lähin tuolta partihostellilta. Juhlinkin ihan hirveesti. Vaihoin toiseen hostelliin, jossa on uima-allas ulkona. Ihan vaan sitä varten, että huomenna ajattelin oikeesti maata altaalla, ottaa aurinkoa, opiskella. Ja tänä iltana mä luulen, että mä oon ansainnut tai hieronnan. En oo koskaan käynyt, mut nyt se selvitetään. Oon ansainnut sen. Pakko vielä käsitellä tätä alamäki laskua. Ei todellakaan taaskaan hyvä valmistautuminen. Siis kävelin eilen 18 kilometriä ja sen jälkeen niin kuin seuraavana päivänä tommonen etappi.
enkä tankannut millään tavalla, eli energiatasot oli hyvin alhaalla. Onneksi oli vähän esevästä, pelasti kyllä elämäni. Ja sen kun juot sen 4 litraa ton matkan aikana, niin kyllä sä selviydyt. Ja pakkohan siinä on sanoa, että alkoi kyllä, kun ajettiin sinne, niin alkoi pieniä epäilyksiä nousemaan, että liekköhän tästä selvitään, mutta sun oli vaan pakko henkisesti prepata itse siihen, että hei, on vaan yksi suunta alas ja se on ton saakelin metsän läpi. Hiekkateitä pitkin, sä et lähde täältä autolla pois. Ja sit vaan mentiin. Se oli sellaista henkien taistelua, mutta todellakin sen arvosta ihan kaikilla mittareilla. En voi kun lämpimästi suositella, että pysykää poissa tollasista paikoista. Siinä on tasan yksi vaihtoehto, mikä on luota ittees. Luota sun taitoihin, luota sun vaistoihin ja go with the flow. Kyllähän sä oot ennenkin pyörällä ajanut. Kyllä sä oot ennenkin mäkeä mennyt alas, mutta et välttämättä noin kovaa ja noin vaarallista mäkeä. Mutta sun pitää luottaa ittees, koska muuta vaihtoehtoa ei oo. Jos sä alat miettimään sitä, että okei, jos mä käännän 30 senttiä vasemmalle, mä tipun 100 metriä, törmään puuhun ja todennäköisesti murran käteni, olkapääni ja molemmat polveni. Ja sen jälkeen reissu oli tässä ja reissu meni vakuutuksen piikki. Mutta onneksi niin ei käynyt. Onneksi itseluottamus toimi ja pelasti tässä tilanteessa. Onneksi. Thank God I'm alive. Ei voi kuin hymyillä. Hetki rentoa altaalla ja sitten kun aurinko laskee, niin syömään ja hierontaan. Ja sit voi hyvillä mieli mennä nukkumaan. Huomenna en ajatellut tehdä ihan hirveesti. Näillä näkymin nämä 2 päivää on ollut aika tehokkaita, joten huomenna opiskellaan, tehdään töitä ja chillaillaan altaalla. Altaalla joku paikallinen mallitoimiston rekry jätkä tuli ottamaan musta muutaman kuvan ja sanoi, että tollasia malleja täällä ei kyllä usein näe, että saako hän ottaa pari kuvaa. Mä olin sille, totta kai sen kun otat vaan, ja sit se otti kännykällä parit kuvat ja laittoi eteenpäin. Katsotaan, saako töitä Chiang Maista. Ehkä jään tänne töihin. Miksipä ei, jos maksavat edes jotain. Se olisi kyllä aika mielenkiintoinen setti. Jos pääsis mallin hommia tekemään johonkin Thaimaaseen. No, let's see. Todella monella tavalla ollut äärimmäisen mielenkiintoinen päivä. Ja tehdään siitä vielä pikkusen mielenkiintoisempi etsimällä se Thaimasaats. Kaikki nämä lähipaikan hierontapaikat on kiskontaa, 250. En maksa. 150 oli siellä toisella puolella kaupunkia. 200 pahia voi maksaa, se on se keskiarvoinen hinta täällä kuitenkin. Heti tässä joku sellainen mesta. On kyllä paljon tarjontaa, ei voi muuta sanoa. Tää on hyvin mielenkiintoista. Toi nainen nauroi mun isoille jaloille ja sanoi, että mä oon liian iso. Ja nyt pitäisi pukea paita ja housut. Let's see. Nyt on hyvin näppärät. Pakko hankkia tällaiset housut jostain. Mä en oikein tiedä, mikä tässä on homman nimi, kun se sanoo vaan, että vaiha vaatteet. Ihan kun mulla menisi tämmöstä vaihtamisessa kovin kauan. Ehkä 3 sekuntia meni ja nyt mä olin tässä 5 minuuttia vaan pällistelemässä. Teki hyvää. Ja kipeet. Kävää syvemmät analyysit ihan just.
Rehellisesti voin sanoa, että äärimmäisen hyvä hieronta. Taustalla täällä on joku juoksukilpailu, en tiedä pitäisikö liittyä sandaaleilla messiin. Kaikille jotkut erinäköiset valot siellä on. Näyttää aika hajanaiselta seurakunnalta tuo, mutta siihen hierontaan. Siis aivan äärimmäisen hyvä ja tehokas, semmonen noin 50-60-vuotias nainen hiero. Ja ei kyllä pelännyt käyttää voimaa. Käytti kaikki mahdolliset ruumiinosat, mitä löytyi, siis kyynärpäätä ja kättä ja mikäs turakka siinä meni. Jalkapohjia ja polvia ja kaikkea mahdollista. Ja käytti kyllä voimaa ihan oikeasti. Piti keskittyä, että pystyi rentoutumaan. Ja oli todellakin semmonen logiikka siinä hommassa. Aloitettiin jalkapohjasta, siirryttiin sääriin, pohkeisiin, takareisiin, etureisiin, pakarat ja sitten hartia, alaselkä, mitä näitä nyt on. Ja ihan loogisesti siirtyi eteenpäin. Tossa kyllä huomasi tasan tarkkaan, että mitkä ruumiinosat siellä nyt jarruttaa. Muun muassa vasen takareisi ja oikea etureisi tuntui hyvin pahalta ja oikea epäkäs. Aivan todella hyvä, voin suositella. Tekis mieli mennä huomenna jo uudestaan, mutta annetaan nyt kropan levätä. Hieronnassa en ole pitkä aikaa käynyt, mutta pakko mennä testaamaan, vertailemaan ainakin muutaman kerran erinäköisiä hieroja, mutta tälle naiselle iso peukku ja parisataa pahia tosiaan makso. Mitä se on? 5 euroa ehkä. Aivan naurettava halpa ja todella hyvä. Täydellinen päivä. Nyt on hyvin sellainen kaikkensa antanut olo. Kaikin tavoin, henkisesti ja fyysisesti. Siis se alamäkipyöräily, se on henkisesti äärimmäisen rankka. Siinä saa kyllä psyykata itseä, että nyt hereillä, pysy tiellä. Huomisesta voisi tulla aavistuksen leppoisampi. Tekisi kyllä hirveästi mieli mennä sinne vesipuistoon, mutta ehkä saa odottaa. Aikaa tässä kuitenkin on ihan reilusti. Luulen, että uni tulee tänä yönä hyvin helposti. Kello on 9:15 illalla. Voin sanoa, että tää päivä on nyt kuopattu. Todella tehokas päivä ja ei voi kuin olla tyytyväinen tähän tämän päivän suorituksiin ja kokemuksiin ja kaikkeen. Noikin painaa tuolla hierontapaikassa todella pitkää päivää. Aamu 9:00, ilta 12:00 auki. Iso kumarrus.